Nam nam. Mikäköhän näistä? Nam nam. Olisiko toi? Vähän pieni. Tossa olisi mustikkakin. Ei kun toi. Tossa on marenkia. Ei kun tuolla on suklaa. Mut tossa on joku tommonen marenki. Ei näistä pysty valitsemaan. Mä olin just tuomassa näitä sulle ja kaikille avustajille. Kiitos. Tsaukki taukki. Venseta on nyt hyvin vihainen. Ajattelin nimittäin nyt puhua opposition vääristä väitteistä liittyen soteen, kun siitä soten valinnanvapaudesta on tällä viikolla täällä eduskunnassa keskusteltu tuntitolkulla. En pysty esittämään oikaisuja opposition väitteisiin 4 minuutissa, joten valmistautukaa katsomaan BenTVtä tällä kertaa 4 tuntia. Vitsi. Pureuduin vain kaikkiin pahimpiin väitteisiin, joita myös tuolla mielipidesivuilla levittelevät kaiken maailman oppositiopoliitikot. Ensinnäkin, ei haluta ymmärtää sitä, että valinnanvapaus on väline, jolla parannetaan perustason terveyspalvelujen saatavuutta, kustannustehokkuutta ja laatua. Yksi kaikkein pahimmista opposition väitteistä on ollut se, että pienituloisimpien ihmisten kohdalla valinnanvapaus ei lisäänyt, vaan jopa vähenee. Aivan järjetön väite. Ajatellaan tätä tilannetta. Mihin pienituloiset tänä päivänä pystyvät menemään? Julkiseen terveydenhuoltoon. Sen sijaan ne, joilla on paksumpi lompakko, voivat käyttää yksityislääkäriä, ovat usein myös työterveyshuollon piirissä tai ottavat vakuutuksen. Jatkossa myös pienituloiset ihmiset, työttömät, eläkeläiset, pienituloiset lapsiperheet voivat valita ihan itse sen, menevätkö julkiseen terveyskeskukseen, jota jatkossa kutsutaan sote-keskukseksi, vai menevätkö yksityislääkärille. Ja hinta asiakkaalle, potilaalle on aivan sama, eli se normaali asiakasmaksu, mikä tänäänkin peritään. Ja sitten oppositio väittää, että kaikki asiantuntijat haukkuvat aivan lyttyyn tämän hallituksen valinnanvapausuudistuksen. No eivät todellakaan kaikki, eivätkä aivan lyttyyn. Itse asiassa moni niistä asiantuntijoiden kritiikeistä on otettu huomioon tässä esityksessä siten, että sellaisetkin asiantuntijat, jotka aikaisemmin sanoivat lähes, että tästä tulee katastrofi, sanovat nyt, että hyvällä onnella tämä voi onnistua ihan hyvin. Kolmanneksi. Oppositio väittää, että sekä rahat, että sote, että potilas joutuvat sellaiseen suureen mustaan aukkoon, missä vastaan sitten tulee mörököllejä ja erilaisia muita metsän satuolentoja. No tämä jos mikä on satua. Mutta sen toki myönnän, että tämä on niin valtava uudistus, että ei tule kerralla täydellistä, vaan tätä joudutaan totta kai vuosien ja vuosikymmenten saatossa vielä moneen kertaan säätämään ja uudistamaan. Ja myös siellä maakunnassa pitää olla hyvin tarkkana, että nämä kapitaatiohinnoittelut ja muut saadaan kohdalleen. Mutta olisiko se muka parempi vaihtoehto, että nyt heitettäisiin hanskat tiskiin ja aloitettaisiin taas kerran kaikki alusta? Ei muuta. Moi! Mihin ne meni ne loput leivokset? Niitä ei nyt jäänyt, avustajat söivät. Ei ole totta.